Moikka! Mä oon Heli ja tällä videolla mä tulin kertomaan sulle alkuperäisestä Medical Mediumin Heavy Metal Detox Smoothiesta, eli raskasmetallien poistopirtelystä. Ja tää smoothie on ehdottoman tärkeä sulle, jos sä haluat vähentää sun kehon raskasmetallikuormaa. Myrkylliset raskasmetallit on monien sairauksien taustalla, eli esimerkiksi Alzheimerin taudin, dementian, autismin, ADHDn ja masennuksen. Lisäksi nämä raskasmetallit toimii kasvualustana erilaisille bakteereille. Ja suolistossa se aiheuttaa sitten bakteerien liikakasvua, jolloin meille saattaa tulla turvotusta, ummetusta, ripulia, vatsakipuja ja jopa ihan ravintoainepuutoksia. Lisäksi nämä vielä ruokkii viruksia, joten sitäkin kautta nämä on tosi haitallisia meidän keholle. Mutta jos sä haluat oikeasti parantua sun kroonisista sairauksista ja oireista tai pysyä muuten terveenä, niin mä suosittelen ottaa tämän seuraavan smoothien sun ruokavalioon mukaan ihan vaikka päivittäin. Ja kannattaa katsoa video loppuun, sillä siellä sä saat lisävinkin, miten sä voit lähteä viemään sun terveyttä eteenpäin ja parantamaan itseäsi vielä tehokkaammin. Mutta mä kerron alkuun, että mitä tämä smoothie sisältää, mitä sun tarvii hommata, että sä voit tehdä tätä smoothieta. Eli sä tarvit kypsiä banaaneita, sit sä tarvit korianteria, sä tarvit villimustikoita, sitten sä tarvit Atlantin dulcea, tarvit spiruliinaa täällä ja ohran orasmehujauhetta. Ja lisäksi sitten nesteenä vettä tai kookosvettä tai sitten ihan jos haluat, niin voit laittaa appelsiinin mehua sinne. Eli ruvetaan tekemään tätä pirtelyä nyt smoothieta. Eli kannattaa olla tällainen tehokas blenderi, koska tuo dulce varsinkin on semmoinen, että se ei ihan kaikella mene hirveän hyvin sekaisin, mutta sekä ei haittaa, jos siellä on vähän puruttumaa. Mutta ensiksi me laitetaan näitä kypsiä banaaneita tänne. Mitä kypsempiä ne on, niin sen makeampi on tämä pirtely. Ja kypsän banaanihan sä tunnistat siitä, että siinä on pikkasen pilkkuja ja pinnalla sellaisia ruskeita pilkkuja. Eli ne laitetaan tänne sekaan. Sitten me laitetaan sinne korianteria. Eli ihan kaupasta ostettua tai itse kasvatettua korianteria. Sitä tulee semmonen pari desiä. Pari desiä voi laittaa sinne. Ja ei kannata säikähtää, jos ei ole tykännyt korianterin mausta aikaisemmin. Tähän tottuu ja se on yllättävän hyvää täällä pirtelön seassa, vaikkei sitä ihan pelkältään tykkäisikään. Ja toi korianteri nimenomaan on semmoinen aines, mikä menee tosi syvälle sinne meidän vaikeapääsyisiin paikkoihin meidän elimistössä. Ja sieltä se lähtee poistamaan hyvinkin vanhoja tämmöisiä raskasmetalleja, etenkin elohopeaa, mistä meillä on voinut olla tällaista suvun taakkaa, eli meidän vanhemmilta tullut sitä elohopeaa meidän kehoon ja piiloutunut hyvin sinne kehoon. Ja tämä korianteri lähtee poistamaan sitä. Sitten me laitetaan näitä ihania mustikoita. Ja näähän on tosi hyviä antioksidanttien lähteitä. Ja nimenomaan käytä villimustikoita, sillä niissä on nimenomaan ne antioksidantit ja kaikki ne hyvät ainesosat. Eli pensasmustikat ei ole ihan samanlaisia eikä yhtä tehokkaita. Ja tämähän on mitä parhainta aivoruokaa meidän keholle. Eli varsinkin just taistelee näitä Alzheimeria ja dementiaa vastaan. Eli ehdottomasti ota käyttöön, jos sulla on näitä haasteita tai suvussa on tämmöisiä haasteita. Eli näitä tulee 5 desiä. Laitetaan ne tänne sekaan. Ja sitten me laitetaan näitä leviä. Eli spiruliina, tämä oikein tummanvihreä levä täällä, niin tämä imee raskasmetalleja aivoista, keskushermostosta ja maksasta. Ja tämä imee nimenomaan tämän ohran orasmehujauheeseen uutettuja raskasmetalleja. Nämä toimii niin kuin yhteen, nämä kaikki ainekset tässä pirtelyssä. No sitten tämä ohran orasmehujauhe, eli tämä vaaleamman vihreä, ja nyt huomio, että se on ohran orasmehujauhe, ei ohran orasjauhe, vaan ohran orasmehujauhe. Niin se valmistelee niitä raskasmetalleja, erityisesti elohopeaa, imeytymään siihen spiruliinaan.
Ja sillä on kyky vetää näitä raskasmetalleja pois pernasta, suolistosta, haimasta, kilpirauhasesta sekä meidän lisääntymisjärjestelmästä. Eli jos sulla on haasteita saada lapsia, niin kannattaa ehdottomasti ottaa tämä pirtelö käyttöön. Ja sitten on vielä tämä Atlantin Dulce, eli tämmöisiä leväpalasia. Ja tämä on syötävää merilevää ja elohopean lisäksi tämä Dulce sitoutuu lyijyyn, alumiiniin, kupariin, kadmiumiin ja nikkeliin. Ja toisin kuin muut merilevät, niin tämä Dulce poistaa voimakkaasti elohopeaa ihan yksistä, eli se ei tarvitse näiden muiden levien tukea. Ja tämä Dulce menee suolistossa varsinkin semmoisiin vaikeisiin paikkoihin, ja se sitoo raskasmetalleja siellä, eikä se koskaan vapauta niitä ennen kuin se on tullut ulos meidän kehosta, eli poistunut meidän kehosta. Joten se on hyvin vastuullinen ja se ei päästä niitä vapautumaan sinne kehoon takaisin. Eli laitetaan nämä myös tänne pirtelön sekaan. Ja sitten lopuksi vielä vettä. Mä itse käytän semmoisen 2,5 desiä vettä tähän. Ja sitten jos haluat, niin voit laittaa sitä kookosvettä tai appelsiinin mehua. Noin. Ja sitten kuule ei muuta kuin surauttamaan pirtelö valmiiksi. Näin, nyt on pirtelö valmis. Ja sä itse voit lisätä tähän nestettä sun mieltymyksen mukaan, että minkälaisen koostumuksen sä haluat. Eli itse tykkään pikkasen paksummasta, mutta sitä voi tehdä myös sitten vähän löysempää koostumusta. Ja voit vaikka laittaa sen appelsiinin lisäksi sitä vettä tai kookosvettä, ettei tarvitse pelkkää yhtä ainetta sinä käyttää. Ja parasta on juoda tyhjään mahaan. Se imeytyy silloin parhaiten, mutta tärkeintä on, että sä juot sen. Et sillä ei ole väliä sinällänsä, että kunhan sä käytät tätä, niin se pääsee tekemään niitä hyötyjä sun kehossa. Ja mitä useammin sä juot, niin sen tehokkaammin se keho puhdistuu. Ja erityisen tärkeää tosissaan sun on juoda tätä, jos sulla on suvussa niitä aivoperäisiä sairauksia, vaikka sitä Alzheimerin tautia, niin sä pystyt tehokkaasti ehkäisemään, että se ei tulisi sulle. Mutta myös heille on tärkeää, joilla on jo se Alzheimerin tauti, niin sitä kautta sitä pystyy myös lievittämään niitä oireita ja estää sitä etenemistä. Kiitos ihan super paljon, kun sä katsoit tämän videon. Toivottavasti saat tästä paljon apua sun paranemisen polulle. Ja ohje löytyy tuolta alta kirjoitettuna. Ja kuten mä lupasin, niin lisävinkkinä sun paranemisen tielle. Sä voit käydä klikkaamassa tuolla alla olevaa linkkiä ja käydä lataamassa sieltä parantava aamurutiini-opas, jotta sä pääset ottamaan seuraavia askeleita sun paranemisen tiellä kohti terveyttä. Moikka, ihanaa päivää!